Brysselissä on ollut loistava viikko. Meidän ALDEn Euroopan ryhmämme vieraana on ollut parisenkymmentä nuorta eri puolilta Eurooppaa. Ja minä olen saanut tänne Euroopan parlamenttiin Brysseliin kaksi loistavaa nuorta Suomesta. Madeleena Perkkiö ja Juho Lumme. Ja Juho on Pudasjärveltä ja Madeleena Oulaisista. Miten teillä viikko on vierähtänyt, Madeleena? No, on ollut tosi kivaa ja meillä on ollut hyvä porukka ja on tykännyt tosi paljon olla täällä. Loistavaa. Mites Juho? Kaikenmoista uutta ja hienoa päässyt kokemaan. Esimerkiksi käytiin Facebookin official-tiloissa ja sitten ollut meppejä meillä vieraana tässä viikolla ja todella siistiä. Mitä sanoisitte, mitä Euroopalla on annettavaa nuorille? Oletteko jotakin oppineet jotain uutta ja mitä se Eurooppa on? No ehkä just niin kuin kaikki opiskelumahdollisuudet on tosi hyvät ja että pystyy niin kuin vaihtamaan just niin kuin maasta toiseen opiskelemaan ja sitten just niin kuin matkustamisen kautta oppii aina hirveästi itsestä ja just niin kuin elämyksiä ja tavallaan kasvaa ihmisenä, kun pääsee matkustamaan hirveästi. Mitä nuorille on tarjottavana, Juho? No Eurooppa voi just tarjota tämä on loistava esimerkki mun mielestä tämä viikko, että me ollaan täällä saatu olla ja tutustua tsekkiläisiin, itävaltalaisiin. Tosi monesta maasta on tullut tänne nyt tälläkin viikolla vieraita ja Euroopalla on nuorille tarjottavana paljon mahdollisuuksia koulutukseen liittyen varsinkin niin kuin Erasmus ja sitten tämmöisiä erilaisia verkostoja saa ja paljon paremmat eväät elämään, jos on tämmöinen iso verkosto, kun sitten olisi niin kuin aivan yksi siellä kaukana Pohjolassa. Te olette tavannut tämän viikon aikana useampia meppejä ja meistä jokainen parlamentaarikko tekee työtänsä vähän eri tavalla ja erilaisissa valiokunnissa ja eri asioihin vaikutetaan, mutta mitä te haluaisitte sanoa, mihin minun pitäisi täällä Euroopan parlamentissa tarttua tai mitä pitäisi tehdä? Mitäs Juholle tulee mieleen? No kyllä se voisi olla tämmönen, mulla itsellä tulee kirkkaimmana nyt mieleen semmonen, että kun mä itse lähdin tänne, niin mulla ei ollut oikeastaan semmoista niin kuin ihan selvää kuvaa siitä, että miten tää, niin kuin, ehkä se johtuu siitä, että mä en ole vielä yhteiskuntatunteja käynyt, mutta miten EU toimii ja mitä kaikkia mahdollisuuksia niin kuin oikeasti on olemassa, niin kuin te olette jo järjestänyt täällä parlamentissa tosi paljon hienoja juttuja, josta moni ei kuitenkaan edes tiedä, niin kuin vaikka Suomessa, varsinkin nuoremmat ihmiset, niin ehkä niin kuin yksi ainoa niin kuin semmoinen selvä olisi semmoinen, että enemmän tuolla sosiaalisessa mediassa niin kuin markkinoida näitä juttuja ja kertoa niistä nuorille. Niitä kiinnostaa varmasti niin kuin paljon. Eli tiedottaminen. Kyllä, tiedottaminen. Mä oon ehkä just samaa mieltä tavallaan, että niin kuin nuorille pitäisi tavallaan yrittää saada sitä tietoa tuotua ja niin kuin tavallaan markkinoida sitä ideaa, mitä täällä niin kuin tehdään. Ja just niin kuin, että tavallaan kun nuoret ei loppujen lopuksi hirveästi tiedä ja sitten monet saattaa olla niin laiskoja, että ne ei halua niin kuin edes ottaa selvää asioista. Ja just tavallaan kun olisi se mahdollisuus, että pystyy tavallaan helposti tutustumaan niihin asioihin, niin se varmasti niin kuin lisäisi nuorten tietoisuutta niin kuin maailman politiikasta ja muutenkin niin kuin tilanteesta. Teillä on ollut tiivis ohjelma koko viikon ajan. Mikä on ollut sellainen aha-elämys, jonka olette ehkä oppineet uutena asiana tai on tullut joku elämys tämän viikon aikana, jonka varmasti muistatte lopun elämänne? No onhan tässä viikolla just tuossa kaikille kirjoiteltiin semmoisia muistoja ylös tästä kaikkien päiväkirjoihin ja captain's loggeihin, että ehkä semmoinen, että kyllä nämäkin ihmiset, ketkä täällä on töissä, niin ne on loppujen lopuksi hyvin sellaisia tavallisia ihmisiä ja kaikki mekin nuoret, ketkä tultiin kuitenkin eri maista, niin meissä oli just eroja, me mietittiin eilen illalla, nauretti, että miten niin kuin erilaisia niin kuin stereotypioita eri maista ja näin, mutta kuitenkin semmoisia yhdistäviä piirteitä on. Ja yksi tärkeimmistä, mikä niin kuin täällä olevista ihmisistä nyt on paistanut, niin semmoinen halu vaikuttaa. Ja se monesti niin kuin paistaa oikeasti ihmisestä, että on kiinnostusta tehdä huomisesta vähän parempi päivä.
Onko Madlena sinulle sattunut jotain no, herätystä? Ehkä silleen, että justiin, että pitää asettaa itselle tavoitteita ja niihin pystyy myös pääsemään, vaikka ne olisi niin kuin tosi korkealla ne tavoitteet. No millainen Euroopan unioni on teidän mielestä? Mitä se tulevaisuus Euroopalle oikeasti on? Me ollaan kaikki eurooppalaisia, mutta me tullaan aika reuna-alueelta, mutta kuitenkin voidaan ajatella, että Eurooppa on ehkä meidän paikkamme vaikuttaa, vai miltä se näyttää? Mikä on Euroopan tulevaisuus teidän mielestä? No, tällä hetkellä, jos miettii Brexittiä, niin vähän silleen, että kukaan ei oikein tiedä, että mitä tulee tapahtumaan loppujen lopuksi. Ja sitten, en mä tiedä, no siis silleen, että varmaan sen jälkeen tulee kuitenkin semmoinen yhdistyminen tai semmoinen, koska on pakko miettiä, mitä tulevaisuudessa tehdään ja tälleen näin, mutta en osaa oikein vastata kysymykseen. Joo, hyvin sieltä kuitenkin tuli näkemystä, joo. No mun mielestä niin meillä on paljon hyviä poliitikkoja täällä, mitä on itsekin päässyt nyt tapaamaan ja juttelemaan. Mä tunnen oloni turvalliseksi, että täällä on kyllä ammattilaisia, mutta semmoinen asia, että kun eilen me käytiin siellä parlamentin siellä pääkallopaikalla ja kuulin sieltä näitä puheenvuoroja, niin sieltä oikein niin kuin pongahti semmoinen, että muistaakseni olisiko ollut espanjalainen, kuka sanoi, että jos ei oikeasti tehdä tuloksia niin, ja tehdä isoja niin kuin suuntaviivoja ja oikeasti niin kuin tehdä nopeasti asioita, niin esimerkiksi ilmastonmuutos, se ajaa meidän yli. Eli vaikka täällä on paljon hyviä ammattilaisia töissä, niin pitää myös saada niitä konkreettisia tuloksia aikaa. Juuri näin. Tämä on pitkäjänteistä työtä, mutta toisaalta tarvitaan kaikki mukaan. Ja sitten on hyvin isoja ne asiat, kuten nostitkin ilmastonmuutosta, rauhan rakentamista, ylipäätänsäkin sitä yhtenäisyyttä kaupan alalla, kehityspolitiikassa. Näitä asioita on niin kuin valtavasti. No mitä sä sanoisitte niille nuorille, jotka miettii, että mitä se Euroopan unioni on, mitä ne kansainväliset asiat oikein on, ja miten näistä tietoa voisi saada ja miten nuorten kiinnostus ylipäätänsäkin politiikkaa kohtaan voitaisiin enemmän lisätä? Onko jotain keinoja teidän mielestä? No mun mielestä mitä enemmän tuo erityisesti kouluihin, ihan kouluihin asti semmosia, ei tarvitse olla isoja, mutta vaikka jotain semmosia yhden päivän mittaisia tapahtumia, missä osoitetaan, että nyt tälleen se vaikuttaminen toimii ja vaikka jotain semmosia kilpailuja ja tommosia pikkujuttuja, millä osoitetaan, että oikeasti niin kuin tavallinenkin ihminen voi vaikuttaa. Meillä oli yksi meppi puhumassa yksi päivä, nyt olisiko tiistaina ollut, missä se niin kuin esitteli näitä eri portaiden niin kuin tasoja. Eli niin kuin ihan tavalliset ihmiset ympäri Euroopan unionia, niin ne voi vaikuttaa äänestämällä. Mutta sitä juttua moni ei edes tee. Eli sitten oli muutamia muitakin esimerkiksi erilaisiin niin kuin mielenilmauksiin osallistuminen ja näin poispäin. Että ehkä tulla sinne oikein lähelle niitä ihmisiä, missä ne liikkuu ja näyttää, että mitä pystyy tekemään niin kuin asioiden edistämiseksi. Kyllä, eli monia tekoja tarvitaan. Ja just nyt lisäksi ehkä niin kuin se, että se tieto tulisi hirveän niin kuin helposti esille, että sun ei tarvitsisi niin kuin etsiä sitä jostain netisyövereistä, vaan se olisi niin kuin helposti tarjolla ja sen pystyisi sieltä niin kuin löytämään. No niin, viikko on vierähtänyt aika nopeasti. Ja te olette lähdössä kohta puolin kotimatkalle, niin mikä jää päällimmäisenä nyt mieleen Brysselistä, Euroopan parlamentissa ja ehkäpä juuri tästä minunkin työstäni Euroopan parlamentin jäsenenä? No mun on pakko sanoa vielä tohon, kun aiemmin juteltiin tuosta, että oli semmoinen aha-elämys, niin semmoinenkin aha-elämys mulla oli, kun tuolla Suomessa ainakin olen kuullut muutamilta ihmisiltä, että pidetään Euroopan unionia vähän semmoisena byrokratian niin kuin keskuksena. Niin nyt täällä kun on ollut, niin on oikeasti huomannut, että se vaikuttaa ehkä sen takia tosi monimutkaiselta ja byrokraattiselta paikalta, koska täällä otetaan niin kuin demokraattisesti ja oikeaoppisesti eri näkökulmia huomioon, mikä taas saa niin kuin aikaan parempia päätöksiä. Eli mulla on jäänyt päällimmäisenä mieleen se, että täällä on
täällä on se paikka, missä niinku ne semmoiset asiat tapahtuu, mitä tavalliset kansalaiset ei aina välttämättä tule niinku miettineeksi. Te teette niitä vähän silleen siellä backgroundilla. Mm. Ja ne on niinku semmoisia tärkeitä, tavallisille ihmisille tosi tärkeitä juttuja, mitä te täällä teette. Madlena, mitä sinun reppuusi lähtee täältä Brysselistä mukaan? No, ainakin hyviä uusia kaverisuhteita ja sitten just se tieto tavallaan, että kuinka laajasti täällä oikeasti niin kuin tehdään asioita ja miten niin kuin eri asiat vaikuttaa just EU-hun ja sitten meihin itteemme. Kiitos tuhannesti teille molemmille. Tämä on ollut äärimmäisen myöskin mukava ja antoisa viikko minun puolestani ja oikein hyvää tulevaisuutta teille molemmille. Kiitos paljon. Kiitos.